Uhu! Nyt on tammikuu, hyvää uutta vuotta. Ja nyt kun kerran on tammikuu, niin on luvallista kylvää ruukkutomaatit. Ja nyt mennään tonne puutarhavajaan hakemaan jotain pikkuruukkuja, että on jotain mihin kylvää. 18 pakkasastetta ei haittaa näitä kanoja ollenkaan. Suurin osa on sisällä, mutta nämä muutamat tylleröt viihtyy ihan tässä ulkona. Tämä on tämmönen, jolla on vähän tämmönen nokkaongelma, että välillä joutuu leikkaamaan sitä. Mutta muuten on oikein terve ja iloinen kana. Hei! No niin, otetaan näitä, koska nämä on suht pieniä, ei kuluta niin paljon multaa ja otetaan koko nippu. Ja sitten niihin saa kuitenkin suht syvät juuret. Jep, näillä mennään. Nyt pitää etsiä nuo tomaatin siemenet. Mullahan on jonkun verran siemeniä tässä, mitä joutuu käydä läpi, koska en ole ostanut tälle vuodelle uusia ruukkutomaatin siemeniä. Olen tehnyt ison siementilauksen, mutta se ei ole vielä tullut ja siinä ei ole ruukkutomaatteja. Niin jostakin täältä olen joitakin jo valmiiksi hamstrannut, mutta näitä ei kyllä vielä kylvetä. Mutta nyt sitten kaivetaan täältä ruukkutomaatit. Yes. Nyt löytyi nämä. Eli tässä on Vilma. Mulla oli tää ensimmäistä kertaa viime vuonna. Ja täytyy sanoa, että siis tämä oli erittäin hyvän makuinen tomaatti. Ja mä aion näitä kyllä itselleni nyt kasvattaa. Ihan niin kuin, tää on tärkein. Tää on tärkein. Sitten mulla oli myös nämä, Venus. Nämä oli tosi kivoja, koska ne oli keltaisia. Tai ne on keltaisia. Ja mun mielestä on kiva, että on eri väristä. Mutta nämä ei ollut kyllä ollenkaan yhtä hyvän makuisia kuin nuo Vilmat. Jotenkas mä aion nyt kylvää molempia. Ja sitten, jos mulla on liikaa taimia, niin sitten mä myyn ne pois tai jotakin. Mutta mä käytän tämmösiä pieniä ruukkuja. Nämä on aika kyllä heiveröistä muovia, mutta ne on toiminut pari sesonkia mulla ja nyt mä käytän niitä jälleen, koska vaikka ne on suht pieniä, ne on aika syviä ja sitten nämä tomaatin taimet saa hyvän alun siitä, koska sisätiloissa, kun näin aikaisin alkaa kasvattaa, niin me tarvitaan kasvivaloa. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että jos sulla ei ole hirveästi tilaa ylimääräistä juuri sitä varten, niin ne vie paljon tilaa ja sen takia niin mä haluan käyttää mahdollisimman vähän niin kuin pinta-alaa siihen, että nämä pääsee alkuun. Sitten nehän hyvin mahtuu tässä vaiheessa, mutta sitten kun ne pitää siirtää isompiin ruukkuihin, niin silloin tarvitaan sitten taas tosi paljon tilaa tässä myöhemmin keväällä. Niin tästä syystä niin kannattaa laittaa mahdollisimman pieniin. Mulla on myös tämmöinen soil blocker ja sitä mä aion käyttää sitten keväällä myöhemmin toisille taimille ja esikasvatukseen, mutta nyt tässä vaiheessa mä käytän näitä ruukkuja, koska ne pitää sen kosteuden hyvin sisällä ja sitten niitä on helppo nyt siirrellä, kun näitä taimia joutuu siirtelemään aika paljon. No niin, korkataan nyt tämä taimimulta. Mä aina yritän sanoa kaikille kavereille, että ostakaa taimimullat ja no multaa jonkun verran aina syksyllä, kun ne on tarjouksessa, koska tähän aikaan vuodesta niitä on tosi vaikea löytää kaupoista. Niitä on vaikea löytää ja sitten sen lisäksi, no ehkä pitää vähän isompi reikä. Vaikea löytää ja sitten ne on tosi kalliita, kun tähän aikaan vuodesta saa vaan niitä pikkupusseja, jotka ei kyllä riitä mihinkään, jos oikein rupeaa kylvämään. Noin. Nämä on myös käteviä siitä, että ne on niin pieniä, nämä ruukut, että koko
härpäke mahtuu tänne pussin sisään, niin ei tarvi sotkea koko pöytää. Täällähän on vielä joululiinat ja kaikki. Mullakin on mun joulupyjama vielä päällä. Tälleen suosittelen, kun on vapaapäiviä näin tähän aikaan vuodesta, niin voi vaikka viettää koko päivän pyjamassa. Siis totta kai kun eläimet pitää ruokkia, niin joutuu laittamaan kyllä jotain ulkovaatetta päälle, mutta ei ole pakko pukeutua kunnolla. Noin, siinä on ekat. Laitetaanpas nyt muutama lisää ehkä. Näin. Sitten merkataan vielä. Pistän Vilmaa. Niitä tulee 12. Ja sitten pistetään tähän Venus. Nyt oli tyylikäs käsiala, melkein voisi lääkäriksi yrittää. Noin, ja sitten ei muuta kuin siemeniä kehiin. Näin. Nyt nämä on täällä ihan vaan pinnassa näin. Mä pikkasen painan niitä vaan alaspäin. Ja nyt mä oon tosiaan laittanut jokaiseen ruukkuun vain yhden siemenen. Muutama ruukku tuota Vilmaa tuli, että sinne mä pistin pari siementä. Mutta näissä on ollut hyvä itävyys. Niin se tuntuu tarpeettomalta laittaa kauhean monta siementä per ruukku. Muuten jos haluaa olla varma, että kaikissa ruukuissa lähtee kasvamaan, niin voi laittaa 2 tai joitakin siemeniä 3, jos tuntuu siltä, että ei jaksa sitten ruveta säätämään niiden kanssa myöhemmin. Koska nyt on niin aikaisin tammikuussa, että mä ajattelen, että jos mä haluan näitä lisää kuin mitä tässä nyt itää, jos ei kaikissa idäkään, niin sitten mä ehdin hyvin vielä laittaa lisää. Ja nyt tää multa oli silleen pikkasen kosteeta, koska tää oli uusi säkki, minkä mä avasin. Niin nyt mä vaan kevyesti kostutan nämä tommosella suihkulla ihan vaan. Ja tietysti voi kastella kastelukannullakin. Mutta tää plussa tässä, kun kostuttaa niitä näin, on se, että ei tule niin paljon vettä, että ne siemenet sitten menee miten sattuu tuolla mullossa, vaan ne pysyy siinä suht hyvin paikallaan. Tähän on varsinkin tärkeää silloin, jos on oikein jotain pikkuriikkisiä siemeniä, niin kuin vaikka selleri. Mutta selleriä mä en vielä aio kylvää, se menee helmikuun puolelle. Mutta tässä tammikuun puolella mä tuun vielä kylmään kyllä chilit ja paprikat. Ja mä oon ennen kylvänyt ne aina vasta helmikuussa. Mutta nyt mä haluan kokeilla kylvää ne jo tammikuussa, koska ne kasvaa tosi hitaasti. Ja nyt mä aion vielä peittää nämä niin, että tää kosteus ei haihdu täältä. Mulla on tämmönen vanhan vitriinikaapin hylly, joka soveltuu aivan erinomaisesti tällaiseen, koska sitä kaappia ei ole enää, niin tätä voi käyttää aina sitten tämmöisten rukkujen peittämiseen ja sitten ei tarvi, siis muovikelmukin toimii, mutta sitähän joutuu sitten käyttämään joka kerta uutta kelmua, niin tää on oikein hyvä. Kyllä. Mulla on täällä tällainen systeemi, että mulla on täällä kasvivalot, eikö hienot, mutta nämä on edulliset kasvivalot, tämmönen ledinauha. Niin se mulla on täällä näitä varten, että ne jaksaa tämän talven yli. Mulla on tässä rosmariinia, sitten mulla on tässä granaattiomenaa huvin vuoksi. Sitten on näitä chilin taimia, joita mä nyt kokeilin, että saisinko mä selviämään talven yli. Jää nähtäväksi. Tuolla on myös yksi, joka näyttää vähän paremmalta. Ne saa siis kyllä, ne on niinku tarkoituskin, että ne
vähän niin kuin talvehtisi tämmöisessä tikkumuodossa, mutta mulla oli täällä näitä chilejä kypsymässä, niin mä en raskinut leikata kaikkea pois. Sitten on tämmöinen sitruunapuu. Ja tänne alle mä tuun laittamaan nämä mun tomaatit, mutta ei ihan vielä, koska tässä on vähän viileitä, niin mä laitan ne nyt alkuun lämpimään paikkaan ja sitten seuraan, että sitten kun sieltä poksahtaa joku läpi ensimmäinen taimi, niin sitten ne saa siirtyä tähän valoon. Tänne portaikon alle nämä nyt pääsi, koska täällä on aika lämmin. Mutta täällähän on ihan pilkkopimeetä, kun täällä ei ole valot päällä, niin täällä on tämmöinen varasto vaan. Niin täällä ne saa oleskella nyt. Ja ainut haaste tietysti, jos laittaa tällaiseen paikkaan, on se, että sun pitää muistaa myös käydä tarkistamassa, että onko ne lähtenyt sieltä kasvamaan, koska sitten kun ne lähtee, ne tarvii heti valoa. Ja nyt mä aion vielä sekoittaa kuivashampoota, koska mä mielelläni käytän kuivashampoota aina välillä. Varsinkin talvella, kun tulee käytettyä pipua paljon, niin hiukset jotenkin rasvottuu tosi nopeasti. Niin mä näytän, minkälaista kuivashampoota mä käytän. No niin, mulla on tämmönen pieni purkki, mihin mä sitä sekoitan. Täällä sitä on ollutkin, mutta se on loppu, kuten näkyy. No niin, ja pääaines on perunajauho. Jos katot ihan kaupastakin ostettujen kuivashampoiden sisällysluetteloa, niin sä näet, että niissä monissa on perunajauhoa. Jotkut kaikkein halvimmat sisältää jotain alumiinijuttua, mutta ainakin itselläni niin se ei ole yhtään kivan tuntunen päässä. Tuntuu, että mä en saa sitä millään pois, vaikka millä pesis. Mutta sitten taas perunajauho, niin sehän on ihan elintarvike ja kelpaa hyvin myös syötäväksi. Eli se on turvallinen. Sitten, koska mun hiukset ei ole ainakaan vielä valkoiset, niin mä laitan sinne vähän kaakaota. Kaakao sopii myös hyvin kuivashampooksi ihan itsessäänkin, mutta mun mielestä se on vähän turhan kallis kuivashampooksi. Ja sitten toisekseen niin siinä tulee aika voimakas tuoksu. Hyvä tuoksu, mutta kuitenkin. Sitten sekoitetaan vähän. Eli tää on niinku lisäys ihan vaan mun hiusvärin takia. No niin, sitten sekoitetaan. Ja nyt koska mun hiusväri on sellainen, että siinä on kyllä vähän niin sanottua maantien ruskeaa, eli harmaata, niin mä haluan tähän pikkasen sellaista mustahkoa. Niin mä käytän tätä aktiivihiiltä, jokahan puhdistaa ja on semmonen terveellinen. Tätäkin voi syödä tarvittaessa, jos olet syönyt jotain oikein sopimatonta, niin sä voit syödä myös aktiivihiiltä. Tää on siis erittäin tiheää, vai miten mä nyt sanoisin. Niin siis mä otan tätä tosi vähän, tämmönen pikkuriikkinen määrä tähän. Ja sitten mä katson, että tarviiko sitä lisää. Tämähän on ihan vaan niin kun makuasia tämän värin suhteen, mutta siis voi käyttää ihan pelkästäänkin perunajauhoja, mutta sittenhän tulee vähän semmoinen harmaa lukki siihen, jos sitä laittaa tosi paljon. No, ehkä vähän enemmän sanoisin. Tätä aktiivihiiltä voi käyttää hyvin myös vaikka jos tekee omaa hammastahnaa tai niin kuin hammasjauhetta, mitä mä nyt tällä hetkellä itse käytän. Mä en tee siitä niin kuin tahnaa, vaan mä teen siitä semmoista jauhetta. Mä kastan hammasharjan siihen. No, nyt mä sanoisin, että tää alkaa olla aika hyvän väristä mulle. Mutta ehkä voisi laittaa vielä pikkusen tätä hiiltä tänne mukaan. Noin. Siinä olisi kuivashampoota.
kokeillaan tätä. Niin pikkasen otetaan sitä vaan käteen tai sormiin tätä näin. Ja sitten, no, miten mä saan tämän toimia? Ripotellaan vaan tänne päähän, niin. No niin. Tai voi sitä lusikallakin laittaa sitten. No niin, nyt meni hyvin. Noin. Sitten vaan sekoittaa sen sinne, niin se on ihan kuin muukin kuiva shampoo, lukuun ottamatta tietysti, että tässä ei nyt mitään tuoksua. Senkin voisi varmasti lisätä, jos se on sulle tärkeää, mutta tämä on ehdottomasti paljon halvempi ja sit sä tiedät, mitä siinä on. Ja se on ihan hyvä sun hiuspohjalle. Mutta tietysti voi myös pestä hiukset. Okei, mutta nyt on kylväkausi avattu. Woohoo! Ja nyt vaan odotetaan, että uusi kasvu lähtee näkymiin. Ihanaa uutta vuotta. Nähdään pian.